No niin, taas kerran. Myself ja mun tyylikkäästi sidottu kuormani. Siinä on tommosia vanhaksi menneitä aineita ja tossa on esimerkiksi paineilmajarrujen jääniestonestettä ja tommosta, siinä on vähän vanhempikin paketti. Ja sitten on tommosta, en ole ihan varma, joku, mikähän toi oli. Tää on joku tommonen putsausaine, mut vähän kaiken näköistä taas tarttuu autotallia siivotessa mukaan. Ja taas ollaan tässä Chitarilla oottelemassa, että koskahan tulee kiertokapula hakemaan. Että mä kattosin, että mä fillarilla kun tulin, niin mitähän se oli äsken, kello 5 yli, eipä se ollutkaan kuin 2-3 yli, että tulin taas liian kovalla haipakalla. Täytyy sitten venata jonkun aikaa. No, ei mitään.